ça à coup. Tuollakin on joku tommonen ihme. Mennään kattoo nyt se romukauppa. Oppa varovainen se. Pitää katto. Tää auto. Kato, tää on liania tänne. Taas mitä täällä on. Täällä tajaa olla muuta kuin romua. Täällä on kyllä niin halpoja paitoja, että huhkuu. Mä täällä pysty hengittämään. Tässä on 3 paitaa 50 000. Thank you.
Samanlaista romua. Täällä on jotakin tilpehöyriä. Ne ei ollut kyllä häävipaikka. Kato, tuolla on kissa tuo. Tuolla on kissa kusea. Tuolla on. Älä mene koskee sinua. Ne voi olla vihaisia. No, mennään. Olipahan sitä pentua. Niin, no, en tiedä mitä. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan selamat datang di kota Yogyakarta tercinta kepada para pengunjung yang tästä helvetti taas ei tule. Mennään tästä. En tiedä mitä pituu reitä nää on. Älä ylö. Niitä hevosia. Silloin viimeksi me mentiin.
ada aja, cuma tes senar. Ei niillä olisi kenkiä jalassa. On niillä kengät jalassa. Pitäisi olla kengät jalassa. Joisitko näitä mehuja? En tiedä mitä mehua. Viinaa varmaan. Jää löö transportit, jää. Transport. Challan. No, here. Yes, si festival art, mister. Festival art. No, thank you. Haluatko mennä sitten? Aha, täälläkin on vaikka mitä pikureet. Siinä on se aika kiva tomma. No, jatketaan. Onko täällä mitään? No kato. Kato. No kato, mä oon tässä ulkona. No,
Mbak, ini dipongi lho. Kalau galak ini lho. Tak lain ini, Mbak. Tak kan, tak lain ini bisa. Tässä on tota kummituisia. Ainakin eilen oli. 35 000. Ne pelottelee. Raana vettä myös. Joo, ei niistä kannata olla. Mitä me... Halo, transport bicara. No transport. Transport. No transport. Nästen. Täällä on kaos. Miten täällä on pärjää? Varovasti. Onko vähän hullu? Vähän... Aika paljon porukka. Illalla vielä. Thank you.
tuh? Belum keluar. Nanti. Nanti. Oh nanti. Besok. Angkot bicang tässä näitä kummituisia. Kato. Tämä on pää irti tälle. Tässä on Miro. Mitä sä näet? 7 paitaa 100. 7 6 alle euron paita. Mikä? Mä siellä sun joka paikassa on niin. Taas tota helvetin sapua tulee. Thank you.
se on tämmönen kiinalainen portti. Ei se mikään Kiinakaupunki ole, mutta se on vaan tämmönen... Missä se yksi kauppa on? Ne jaksaa jankata. Missäköhän se on se kauppa? Paskoa tuonne pussiin nää hevoset. Tuossa on tuonne pussi, johon menee se paska sinne. Täällä on tämä, joo. Käydään ekaan siellä ja sit voidaan mennä tuonne. Tää on toinen romu. Tää on tää matkamuistopaikka. Jos haluaa jotakin juttuja. Tää on hamaspatik. Onpas vilpun. Mennään tuonne yläkertaan. Oot käynyt, mutta tämä eri nimi. Siellä on näitä figuureita.
erilaisia magneetteja. Tommoisen sytkärin kuves lentokoneessa, niin ne ottais kyllä varmaan pois. Meihin laitetaan tupakkaa. Onko mitään kiinnostavaa? Ei ole mitään kiinnostavaa.
paljon kuinka paljon hevosia täällä on? Tääkin on tämmönen romukauppa. Nyt täällä tää ei ole kuin vaan. Söisitkö? Mari. Sehän durjania. Siinä on oikein herkullisia. Voi voi, mitenköhän tästä pääsee? Se on vaan mentävä. Ei saa juosta. Täälläkin joku basaari. Tää on kyllä joku
niinku välttämättä halua sinne mennä. Joo, tätä samaa vaatepaskua. Market, yes. Market, mister. Market, traditional market. Kurikauppa. Mä katsoin. Tuossa haluatko mitään tuoda? Kato, sehän mä istun täällä. Tässä on.
Ahottelen tässä. Spesiaal osta onko mitä? Kivoja aurinkolaseja. No, ne on niin kalliita. Onko? Ei oo niin. Katoppas tänään. No. 3 euroa. Kauhuesitys.
Javalainen kissa. Se rotukissa javalainen. Javan kissa. Tuleeko lapsia? On paljon lapsia. Niin tässä onkin. Onpas nätti. On nätti. Siellä on kolme. Onhan se oikein nätti kissa tuo. Aika tuota siisti kissa. Ei mitään niinku... Mikanen kissa. Onko nälkä? Onko jano? Voin mä syödä jotain. Mitä sä haluat syödä? Aha. Sittenhän se tässä taitaa olla. Ya,
30,000. Näkyykö sitä siellä? Se oli tossa se ukko. Ei se näe, se on sopea. Mä oon täällä näin toisella puolella kadulla näyttö. Tuu tänne. Älä kun on kusevat nää ihmiset. Milena haluaa katsoa jotakin. Katto? Ei siinä lukee semmoinen tatto. No. Ayam berkeping rasa baru. Ayam crispy dan ayam spicy. Enaknya sampai gigitan terakhir. Pakai cuma 25 ribu. Halo. Tää tää meidän kaveri tämä. Tämä. 30,000. Ei, me mentiin tuolla ukolla jo. Oliko? Joo. Mitä sä hait? 50. Milenan rahoja. Tuolla noin. Mä
tergantung ada HP. Itu lah kakak kau kapal enggak? Kata pas kami. Kutuk. Nih, menti. Itu. Pertama mengalami ramai, siapa supermarket? Ramai. Sudah ini ya, apalagi mau nyerang. Ukko työntää sormea sun. Sinäkin ruokaa kauttaa. Jos sä meet siitä, niin haisee vielä enemmän. Ready. Bali. Bali. Yes. In Kuta or in Ubud? Kuta. Kuta, yeah. Can I see? Because my friend is the winner tattoo competition in Indonesia. Oh, okay, okay. I show you the TikTok, I show you. Ah, yes, yes. Tatunya cantik ini. Ya, oke. Okay. Teman saya kan bikin tatu habis from bambu, dari bambu. Bambu. Ini bambu ini. Oke, okay, oke. Okay. Oh, very nice. Bikin karakter ya. Oh, ya. Yeah. Dari where you from? Dari mana? Solo. Hah? Solo. You from Solo? Original, but not original Solo. And you coming from where? Original. Finlandia. Oh, Finlandia. Helsinki? Yeah. Oh, Helsinki. Well, many people from Scandinavia now in Yogyakarta, yeah. So Scandinavians belong to Sweden, Finland, Denmark, and Norway, yeah, in how many big Indonesia now? Oh, yeah. How many big in Indonesia? 5 big. Bali, Lombok. Ini anaknya. Anaknya cantik, ya. Gaduh-gaduh, okay. Ya. Bye. Ya, mari.
ini loh, kita ada batik. Sun pitää ostaa, muuten se jää ostamatta, koska me ei tänne enää tulla. Joo, mä en oo ostaa. Niin. Mäkin ei voi varata se aika huomenna. Siellähän on rotipoita sulla pussissa. Joo, mutta tämä, tai jos haluatko tossa lisää? En minä halua. Already. Huh? By batik painting. No, I'm not. I don't like. Tämä ei ole ihan aito ollut. Hei, kausin. Apa? Enggak. Tidak, bahasa... Bahasa ini? Iya. Bahasa yang pilih. Thank you.
miksi pitää antaa? Huijareita tuommoisia. Mä näin siltä. Ei, minäkin voin laittaa tälle, kato. No. Mikä? Sen... Ramajana. Ramajana. Ei, Ramai. Tuossa on toi Mirota muuttanut, kato tuo. Ja mikä siis se tonne? Ei no se on joku patik, mikä se on? Se on joku, mut se on se entinen Miroto. Eka luultiin, kun se ajeli jossain ihan syrjä tota kaduilla, että se skämmää meitä. Arvaappalainen pyytää, tota, kun tekee ympyrä. 100 000. Joo,
Niin mä sanoin, että tätä 30. Niin sillä se suositus on. Sitten mä noin 50. Niin, se on hyvä, kun laitan lisää, koska sinä on vähän ihan. Mä jälkeen. Onko se tämä täällä vai? Toi. Toi. Ramai. Tänne päin. Mikä toi Ramayana? Se eri. Tossa noin Ramai. Mikä meni sisälle sinne. No missä se marketti on? Mitä kysyä? Varmaan ylös. Kysy tuolta naiselta. Tarviiko?
Täällä on kaljaosasto.
Iya. Hei, mä sit syön asun. Ini masih di supermarket ramai. Momo mau. Hah? Momo tuh lapar toh. Nah itu reiki. No on tommosia reikäsiä, niin. Mikä on sitten supa?
Miten tätä pääs pois? Täällä. Ei. No ihan... ihan hölmöä mennä semmoseen. Pahalla. Tai sitten sillä on silleen. Ei. Mistä sä tiedät? Mulla on 2000.
udah suruh buruk zaman ini. Ada punya kenalan orang tuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sholat ya Rabbal Alamin, sholat otomatis sholat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Raanavettä. Miksi se? Laatu jo vaan jo sitten kai kia sen tulee on pieni noin. Minumia su. Nyt se alkaa taas. Tuossa se perhana ukko.
jos hölmöt antaa niille rahaa, niin... Niin, niin sen takia niitä tulee. Niin. Saa ideaa ja haluaa myös.